Virtanen, pitkästä aikaa, mitä kuuluu? No, ihan hyvä, mutta silloin kun mulle tuli tää silmäpainetauti, glaukooma, niin multa meni näkö ihan kokonaan. Ja siitä lähtien mä oon ollut aika masentunut. Ja sitten tuli nämä painajaiset, jotka on ihan samanlaisia yhä uudestaan ja uudestaan samat painajaiset. Mun päiväni alkaa aina samalla tavalla, mutta yhtenä päivänä kello ja radio ei toiminut. Mä tunsin, että siinä päivässä on jotain outoa. Mulla on afrikkalainen sihteeri, jolla on brasilialainen ystävä. He puhuu keskenään portugalia. Alô? Oi, Lisa. Oh, acorda, mulher. O dia hoje tá um dia bonito, não é? Oh, você lembra que hoje é o dia da tua fisioterapia e sessão de massagem? Está bem. Está bem. Sim, eu passo aí daqui a pouco, daqui a uns 15 minutos, tá bom? Tá, nos vemos, né? Tá, tchau. Tchau. Ennen kuin mä menen töihin, mä kuljen yhden kahvilan poikki, jossa mä olen käynyt ainakin 20 vuotta. Musta on alkanut tuntua, että kaikki siellä nauraa mulle ja mulla on sellainen olo, että joku siellä tarkkailee mua. Hei, sori, täällä on lompakko. Ole hyvä. Você acredita que a nova coreógrafa chegou e deu um passo aqui, deu um passo ali e disse que a nova coreografia está pronta? O quê? Ela é a nova coreógrafa do grupo agora? É isso, por isso nós precisamos, Esperança. Você tem que levantar desta cadeira já. Você tem razão. Você tem razão. Kiitos. Sinä päivänä mä olin tosi hermostunut, mutta kun mun sihteeri toi ystävänsä, Esperansan, tuntui kun olisimme tavanneet ennenkin. Puhutko suomea? Kyllä. Hyvä, sitten sä voit kertoa mulle, mitä sä tunnet, kun mä painan tästä.
Sattuuko? Ei. Mitä teet työksessä? Kerro jotain itsestäsi. Minä olen tanssija ja en työskennellyt 1,5 kuukauden, siis ei enää onnettomuuden jälkeen. Ai jaa. Ikävä kuulla sun onnettomuudesta. Ei ole paljon puhutavaa. Kaikki tapahtui niin nopeasti. Voi, kaikki tapahtui niin nopeasti. Paulu ja hänen poikansa tulivat hakemaan minua. Lähdimme ajamaan ja lapset alkoivat riitelemään takapenkillä. Hei! Rauha! Se oli minun syyttäni. Joten onnettomuuden jälkeen selkäni oli hajalla ja sydämeni rikki. Mutta se minusta... Kauanko olet tehnyt tätä? Mä perustin 4 vuotta sitten toiminimen ja sitä ennen olin 2 vuotta harjoittelijana kuntoutuskeskuksessa. Entä ennen sitä, mitä teit? Ai. Mä taivutan nyt sun polvea. Joten 2 vuoden jälkeen perustit oma yrityksen. Olet oikein hyvä, vaikka olet Sokea. tehnyt tätä niin vähän aikaa. No niin, nyt näyttää siltä, että meidän aika on loppu. Sä saat laskun multa postissa. Jos sun ystäväs hakee sut, voit odottaa täällä siihen saakka. Mukavaa päivää. Kiitos. Jatkuiko sun painajaset ja vieläkö hoidat sitä naista? Joo, mutta sitten seuraavana yönä se painajainen olikin jo erilainen. Vaikutat kovin hiljaiselta tänään. Onko jokin vielä? No ei oikeastaan. Tai se nyt vaan, että mä olin ihan kamalan epäkohtelias yhdelle ihmiselle tänä aamuna. Hän yritti vaan auttaa minua, mutta kun minä en oikein kestä sitä kun ihmiset säälii minua. Ahaa. Niin tiedetään, mä osaan joskus olla aika tyhmä. Ihanko totta? Kuule, mä halusin pyytää anteeksi sitä käyttäytymistäni viime kerralla. Se oli aika epäammattimaista. Ja tyyliäkin. Aivan. Voisinkohan mä jotenkin hyvittää sitä sinulle, jos sinä vaikka jäisit teelle, sopisiko se, kun sinä odotat sinun ystävää kuitenkin? Okei. Selvä juttu. Sovitaan näin. Mä yritin kotona esittää hänelle, että mulla on täysi kontrolli mun kämpässä.
tuo kokali on? Se on ajalta ennen tiedettä. Mä olin ennen kilpauimari. Onko sitä kauan? Tarkoittaa. Mä en ole koskaan nähnyt Suomessa naispuolista presidenttiä. Mitä sinä tarkoitat? Tiedät, että Tarja on Halonen on presidentti. Joo, minä kuulin siitä. En osannut aavistaa, miksi sinä et kilpaile enää. No miksi sinä et tanssi enää? Tuo ei ole reilua. Tiedät, että minä en pysty. Kuka niin sanoo? Tiedätkö, minulla on ollut aika monta samanlaista tapausta. Ja mä olen melko varma siitä, että sä oot kuntoutunut niin paljon, että sä voisit vaikka nousta seisomaan tai ehkä jopa kävellä. Joskus meidän täytyy vaan oppia luottamaan toisiin ja pyytämään apua ilman, että tunnetaan syyllisyyttä. Opeile vai? Niin, voisinko mä osallistua siihen ensi kuukauden uintikilpailuun vielä? Jaa, no se olisi kyllä todella hieno homma. Mahtavaa, kiitoksia, palataan asiaan. Heippa! Mun sihteeri kertoi mulle, että heillä oli esiintyminen kirjaston pihalla. Mä en ollut paikalla, mutta mä voin kuvitella, miltä Esperansasta tuntui. Sinä yönä mä näin taas unen, mutta en painajaista. Unessa mun sihteeri laulo ja Esperansa tanssi. He molemmat näytti hyvin onnelliselta. Kun mä heräsin, mä menin uintiharjoituksiin pitkästä aikaa. Mun kaverit kannusti ja Esperansakin tuli paikalle. Se oli kuin taikuutta. Musta tuntui, että mä olin löytänyt jälleen itseni. Mä en enää tarvitse silmiä nähdäkseni. Ehkäpä voit nähdä hänet sydämesi silmin.
Niin, kyllä juuri näin. Kohta minun täytyy lähteä. Minulla tulee ihan kohta seuraava asiakas, joten oikein hyvää vointia Okei. sinulle. Ja nähdään taas. Nähdään. Hei hei. Hei hei.